Randevout. No niin, painan edin. Tuhatkaa Jehovan todistajien aivopesusignaali. Saakeli Jehovan todistajat. No niin, siinä meidän alus, jolle me tultiin. Missä? Oho! Onks se semmonen rekondroidin sisään? Semmonen rekan... Onko immersiivistä? Erittäin immersiivistä. Lentää nyt takaisin sinne galaksiin, mistä me tultiin. Tulee noutamaan meidät sitten Endeavor-zonesta. Miksi se on liekeis? Jike näytönä! Musta tuntuu, että sille kävi jotain sille rekordroonille, mutta se on bugannut ja lentää edelleen, mä en tiedä. Mitä sillä rekordroonilla olisi voinut käydä? Se on jotain räjähti tossa alussa. Siinä on palikoita paljon, niin se vaan räjähti, no. Ja no, muuhen matnios tonne! Kyllä on kunnossa, mennään... Tää puhuu venäjää. Ei, tää on Irania. No. Mennään kukistamaan ihan vaan. Muuhen matnios mumshot! Meillä on hieno tähtä. Chak! It! No niin, jolloin jää tänne vaikka. Et muuhen matka mumshot! Miks et sä laittanut meitä valko... Miks et sä laittanut meitä valkoisiksi? Tiiä nää tonne! No koska me ollaan... Ei vittu, kattokaa tätä tähtäintä. Mä haluan kattoo se maa. Surmasit Ossi! Eks nää pakko oisko shot? Ja muuhen matnios tonne! Aika tuhlatko ammuks? Digi nädora! Mulla jätet ne, häin, tu, sef, shes, chohan! Eks nää pakko oisko shot? Mitä perua? Se ammuttiin tuolta ylhäältä. Mitä? Tää mä jää Ossi tappaa sen. No, okei, okay, älkää kostaa, älkää ampuko siitä, jos tappaa teet. Niin no, onko te pakko ottaa mukaan? Mulla jätä se, häin, se voi vaan painaa halttia. Hei, mun pitäis olla kova. No, jatketaan matkaa, mennään hakemaan pikapyöitä. Hei, pidä kiusaa Ossi. Mut mä en oo enää johtaja. Ossi hermostuu. Okei, no mä annan ohjeita sitten, miten tää... Mä olin laiska, niin pitää radiosta tehdä jotain, että tää tehtävä loppuu. Mut ei sillä ole väliä nyt. Mennään. Mennään nyt hakee pikapyörät. Mennään hakee pikapyörät. Se Ossi jäi tonne. Sisäavaruusalus on. Ai siellä se näkyy. Stealth. Mun on hirveen savuvara, mitä on vetää perässä. Eiks tähän Arma 3 oo semmonen niinku... missä on semmosia niinku... englantilaisia sotilaita 1800-luvulta, semmosia musketeereja. Siis mä kerroin siitä, miten mä yritin tehdä niitä tehtäviä. Joo. Mut mitä se, mikä se ongelma oli? Jotain... Sitä modia ei enää olemassa. Tai siis... sitä hevosmodia ei enää olemassa ainakaan. Se oli vaan. Miksei Arma 3 on hevosina stokkina? Hevosia stokkina. Ei ikinä ollut, mut... Tai kun M2 oli... M2 pystyi skriptata sisään mullivaunen. Sehän oli silloin jo, no muistat sä, kun me ajettiin sillä jollain panssariin Wastelandis, niin se oli se yksi, joka ratsasti lehmällä. Ai niin oli. Mut se on vaan attachedu juttu, ei mitään ihmeellisempi. Joo joo, mut silti se ratsasti lehmällä siellä. Mut sit se ase, se musketeista ei ollut ääntä ollenkaan, niin se myös vähän hankalatti sitä tehtävää. Mä oon kyllä nähnyt tota noin YouTubessa semmosen videon, missä se laittaa kaksi AI-porukkaa näköetäisyydellä ja ne ampuu toisia ja sit kuuluu ääni. Semmosia. Mut en mä saanut ääniä siihen kuulemaan ehkä silleen. Mä yritin kyllä jotain, mutta... Sit mä luovutellaan tehdä tän muuten, sit mä en... Mä oon kai poistanut niitä jotain skenaa. Mä en vieläkö paljon tilaa, jos sä teet niitä tähän pääsetään. Kuitenkin, onko ne huomannut me? Onko siellä kapinallisia? Aiku niin ihan vaan todista. Ilkeät ihan vaan todista, että meidän pitää pelastaa päivä. Ne näyttää tuolla aivopesusignaalilla tähän muista ihan vaan todista. Tää ei saa full autoks. Okei, on tässä 100 laukausta lippas. Totta. Ja muu hei matnios tonne! Tormo. Jos meillä on termaalideitä näyttää, ei huonosti kirjoitettava. Se ei mahdu tohon juttuun. Olta vasta. On mulla, mutta... Niin kuitenkin. Jehovan todistajien käsi. Jehovan todistajien pahuus pitää... Mitä että? Häätä tästä maailmasta. Äkää kuolko täysin avoimena, niin ei rattaa. Respawn helvetti. Jar. Noni.
ei kontakti. Mä näin ihan vaan todistaa. Yes. On tässä suojaan edessä. Ai tuolla, niin on. Onko ne punaisia skouttoja? Joo. Härkää siellä. No. Onko ne johon todistaa? Mohemmat hamumshot! Tossa näkyy tossa toinen oikealla. Enemmän nyt. Oho. Sarvo so! Hai! Joo, vaan todistaa tampuu. Tuolla! Miksei tää laita varsottaa ihmisiä? Piotinen sam! Koska niillä on varsoja. Tää on joku pelipäivä kuva, ettei mitään. Jekki astaa palata mun koska shot! Mulle jäte sem, hank, sem, hank, no! Tää tähtää on huono. Sodan minä hänen muu! Me ollaan Juho Kloon noit Imperial Troopereita, ei meidän osuta mihinkään. No se on totta, joo. Ja meillä olis tapahtu pistolit eikä ole. Hei, thermal detonator. Oho! Se oli iso patukka. Se on jännä palik. Lol. Puhdistakaa vain. Sinä otti se dushmani! Morjete Sef Chahar! No! Sef Hank! No! Montana! No! No, se paino! Breaching, breaching! Muhemmat hamumshot! Okay, breaching, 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 breaching. Niin toivottavasti tää niin... Rikoitteks ne niillä detonaattoreilla? Siinä on se ship! Mun mielestä se on vaan copy-pastattu käsikana. Ai! Se on copy-pastattu käsikana. Ai! Mä näen jonkun jalat tuon. Nammos. Au. Mitä parataan itseni? Minun asui. Karha. Ja te Sef, Chahar. No, Sef, Hank, no. Te muuhen matnias, Dara. Alaspa vaan, mitä ne on? Sinä otti se dushmani! Amo te. Lusko välillä. Mä puhuvat galaktista kieltä. Kyllä. Yleiskieltä. Onko vielä johon todistaa? Kaikkien kielien eli Iranin yhdistä. Ei näy oikein kauheasti. Mä katsoin tossa toonissa niinku ylhäältä. Mä kuulen kyllä jossain vielä huutama. Tossa on yks kukka tossa... Ah, niin onkin. Ah. Sinne meni. Tää tähtä on oikeesti huono. Tää on tossa keskellä tietä. On hyvä loja. Jumalauta. Ei tässä tapaa yhdestä niin hankala. Ei, huolehan. Tää on siroajettu 300 metriin muissa kaasin. Muhemmat hamumshot! Zero ingelaa se asiassa. No otetaanko pyörät ja mennään tappamaan. Nyt se on varmaan puhdistettu. Otetaan kaikki tänne pyörän ja... Mennään tuhoamaan kaikki. Mikä nätona? Teemu. No. Oho. Aika villa ja oi oi. Ei mennään nyt sinne. Idiotti. Ite on. Au! Aika rapallisesti. Tää on erittäin villiä. Ei onkin. Räjähtääköhän tää, kun tää törmää johonkin? Ei. Ainakin Star Warsissa ne räjähtää! Mitä? Voi vittu. Kuka meni sinne alas? Minä! Rauhallisesti seuratko, ja turvallista tämä on. Se kiittyy niin nopeasti. Ammu! Älä jo, herra jumala, älä ammua sinua. Me ollaan hei galaktisia turvajoukkoja. Oh fuck, oh fuck! Tää on hankaa samalla just. Muuta on jotain tuhon maailmanvesosignaali. Ui, väi! Saattu. Au. Tää ei oikein tykkää tästä maastosta, kun tää on tämmönen... Se pomppii tolleen, klaa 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 klaa. Jano jahmatodistajia tukikalla. Mennään jahmatodistajia, muuntaudutaan. Ajetaanko me sisään suoraan? Oh shit! Au. Au! Mä osun johonkin tästä. Aaaa, se lentää! Mikä jo lentää? Aaaaaa! Ai jumala, aaaaaa! Jahmatodistajia! Kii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 i
No niin. Ehkä meidän ei olisi kannattanut ihan vaan ryssää tuolla. No mä ryssäsin suoraan tämän aidan viereen. Nyt me spawnataan tässä.
Mihinkään me spawnata? Siinä missä sä oot. Morjente Sef, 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 Hans, Hans. Jeng, Sef, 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 paikka Sef, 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 No koska sitten kuolema maksaa jotain aikaa elämästä. 15 sekuntia elämästä, niin mä niin... Mä en helpolla pöyksynyt tai jotain signaalia. Ne on helpolla pöyksynyt tai jotain signaalia. Mä hiilaan. Jos teet ammuksen vähissä, niin voit ottaa näitä kuolteita ja mä tautis tänne lisää. Ja kun ne on kaikki tulee... Mitä piroa tää kiljut? Hahaha, Uudistakaa! Siinä on T-Sheep! Mikä tätä? Siinä on T-Sheep Dushmani! Siinä on T-Sheep Dushmani! Nää, en mä kyllästynyt näihin ääniin. Detonator! Piu! Oi herra. Äänet on ihan hullu. Tiu. Kun you believe in life. Tee voi olla kuolla. En kuolla. Save. Multi get the save, save, hatch, hatch, hatch. Save, punch, hatch. Monta sinne tässä tura. Kipinöitä lentää, kun mahtavat galaktiset joukot rakka. Clear! Mä en usko, että on napattu. Olis kiva, sulla oli siellä. Otetaan first aid kitin tosta noin simmaa. Otan sen hatun. Miks otat sen hatun? Hei kato! Ei ku ei, se on tavallinen arabi tuolta alta. Moi. Otta joku Gordon Freeman! Gordon Freeman! Kyllä. No nyt me vaan tuotaan toi aivopesu siinä. Älä jätä meitä Gordon Freeman. Katsotaan nyt sun, katsokaa sun naamaa. Mitä? Katso tänne päin. Sä olet Gordon Freeman. Kun mä tänään... Jumalata. Noniin, tuhotaan tää. Aivopesusignaali, miten tuhotaan? Toi termaali detonaattori vähän lentää niinku silleen. Au! Näyttikö se tuo pompu, minkä toi veti? Noniin, sä oot tuhottu. Tuhottu aivopesusignaali. Mennään nyt tonne... Tonne... Rendezvous zoneen. Olipas siinä aivopesusignaali. Tosi on. Missä on rendezvous zone? Katso kartta. Minä katson karttaa, se on tuolla noin. Sinne siis. Miksi voidaan ottaa noita... taikapyöriä sinne? No koska... Se ei suunniteltu siihen. Teemu otti. No Teemu on... Maverick. Out! Out! Kuinka kauan te muuten veikkaatte, että kestäätte kutakelin Lucas Disney copyright vaatimus? Hei! 5 minuuttia. Onko se meidän taika-alus sinne? Eikö me pitää mennä? Pitäis olla. Juosta. Sam! Back at the crew! Speeder bike. Näkyykö sitä alusta, Teemu? Joo. Hyvä. Vois voin ottaa ne pika-alukset.
Silloin toi on aika hieno, noi takana olevat jutut liikkuu, kun sä painat kaasua. Ja sit siitä tulee tommonen moottori, sit tulee tommonen niinku lämpöefekti, et se niinku... Toi niinku... Meidän mahtava aluksi. Sit se pitää jalkoja noissa pidikkeissä. Luvattuun aika. Miten sä pääsit tänne? Mä olen tänne. Avaruusalus. Rysähtänyt pikku drone. Ei se ole rysähtänyt sua. Se on oikein no, noin mä olin. Mä olin, katsotaan mut. Hei! Aloita. Spämmäsin niitä. Start! Kiitos. Mä menin tähän taloon, mikä tässä vieressä oli. Koko 501 legiona on rynnäköi. Tää on niinku uskon. Ja... Miten nää ees ampuu? Omia vihollisia, hän tiedä. 14 HPS. Liikaa laittaa Jussen. Mulla on 23. Noin ne on. Teemu tulee. Mitä mä täällä? Mä tain laittaa liian paljon näitä vihollisia. Ei tää mua häiritä. Sinä otisit dushmanim! Missä ne viholliset ees on? Piu ääni. Päässä ovesta. Nyt meidän kiertää täältä toisesta puolelta. Täältä siis. Se on vaan jälkevin. Ainoa tuo rannas. Paljon osteja. On kaveri yhtäkään kuollut. Ah! Mä sain yhden! Loistavaa Teemu. Hän on tosiaan likkuun! Teemu on. Tuossa. Teemu oikeesti snaippaa, me mennään lähimmäisenä. Teemu snippaa tällä plasmapistoolilla. Jollei ammuttu köytäkään mun mielestä. Mitä? Ampuhan ne siinä elokkaassa vaikka kuinka paljon. Ei näe. Ei tällä. Kyllä ne siinä Tää on se Scout Trooper pistooli. Kutos episodissa se ampui sen Scout Trooperin. Minä oli siellä Evokkilandiassa ja... Eikö se ampunut sillä kiväärillä? Muija otettiin vangiksi, niin kyllä se Scout Trooperi tuli... Muhen matta muksuot! Se ei ikinä ampunut. Ampuas! Sinä otin se dushmanim! Saatana. Tää piu piu ääni on erittäin kiusallinen. Piu piu. Kutsu osseja! Joona, osseja! Missä? Emme voida kurkata tästä, muuten me kuolla. Heitetään näitä käsikään näillä. Aaaa! Ei ne lennä sinne asti. Kyllä se lentää. Katsotaan. Kokkola. Ei lentää. Ahaa! Melkein. Juokse pupu! Sinun paikkasi ei ole täällä. Vasemmalla! Siinä otin ship! Varo! Etä! Tossa on... Mohen maat hamukshot! Tulitas sitä! Sakeli aina kolmosen lentoilta. Au, au! Mitä nyt se kuoli? Sun pitää hiilata. Sain taas. Mä oon niin mä sain taas yhden. Tää mä voin hiilaa sut. Missä te ootte? Ootteks te siellä ojas? Joo, tavallaan. Sain muutama. Ne jyää meidän. Tää on niinku se, tän niinku sekin tuotti se aivosignaali, lähetetään kunnon joukoksi. Tulen mitä näne muun! Tuhoamaan niitten jehovatodisten jäljestä. Älkät viipinä. 501 on. Tulen mitä näne muun! Kamala! Mahta lapsi. Aika epätarkka. Mietin miten tankkuja on sillä niinku normiasella, niin nyt tää on pienempi pisto. Se on ihlattu. Tulen mitana ne muut!
Jotin je znam. Jotin je znam. Jek sad met. Sam teraz. Dolan mi to na nebun! Sire otiše dušmani! Saatana! Mitä aletaan näitä ääniä? Tää on ihan kamala. Eikä vittu. On kaunista. Digi nadoram! Tässä on hirvee spredi tässä asees. Sire otisim! Miksi sä näin väitä? Ei ole ilottu, niin ne on ne sanoo. Mennä katsoa teemaa. Hei, voi lämpökamera katsoa tätä. Oh. Lämpökamera. On spekteet ja aina lämpökamera. DJ Nadoram! Tää niinku koko paikka. Kuolitko se, Dolan mitä nämä muut! Mä lensin kaksi metriä. Eikö ollut mitään kamaa edes? Ei. Ne yritetään tulee poitaa sitä kuiskaa mä etä. Sire otis ja tushmanim! Mä mietin missä teen mua nyt. DJ Nadoram! Dolan mitä nämä muut! Mä mistä olitte aikaisemmin. Sire otis ja tushmanim! Tulevaisuudessa vuonna 3. Sire otis! Keikkalaisella sairaalla. Katso, sillalla on paljon kuolleita. Oho, niin on täällä taloissa näkee. On kyllä aina sama. On yksi ainoa ääniefekti olemassa. Miten tää kamera toimii? Piu on ainoa ääni tässä välissä. Miten sä löysit käytössä sen niinku teema? Mä ajattelin, mistä olitte aikaisin sen ojan varressa. Oja Jussi. Eikö mä free kameraa mitenkään aktivoitu? Sun pitää painaa kai spesee ja oikeita hieltä. Mitä niin? On niitä filmaattista. Aivan tiedä käy, kun ne käy, kun ne tuli tiukasta sen. On erittäin filmaattista. Piu, piu, piu. Voisi olla vaikka jätkä, joka sanoo piu, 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 piu. Sama ääni. Loppuuko tää taistelu koskaan? Sitten kun kaikki on kuollut. Mä surmasin aika monta Jehovan todistajaa tuon portaan. Ah. Niin kun me toi silta, jos katsoo tuota siltaa, niin ne vaan niinku seisoo siinä ilman mitään niinku. On kai niitä loppunut ammukset. Varmaan. Ei. Ei vaan ymmärrä tilanteen vaikka. No, lukuisia Jehovan todistajia. Onks Teemu siis elossa vielä jossain? Joo. Tää odottaa, että se kuollut. Mä painan vahingossa tuota spakea. Nyt mä nostan tää kameraa! Boostaja. Se on siis kun lentäisit helikopteriin. Se on, mä en ymmärrä miksi mä voin käyttää hiiltä. Sä nyt käyttää niinku oikeanpuolisia numeroja näitä. Ne ei oo jaksanut laiskuuttaa laittaa tähän tämmösiä niinku spectating moodia. Sinne on laittanut vaan tän niinku helikopterikontrollin. Se on joku lokki. Se on lokki varmaankin. Se on ihan AM2:llakin lokki vaan. Kuo mielestä kieli, niin syntyy takaa. Loppu ammuks. Hitaasti nää meidän mahtavat joukkomme etenevät täällä. Ota kuolleelta, niillä on niitä energiselleen. Joo, mä tiedän. Se tuntuu, että kun meidän luotikivää, jos on noin tehokkaampi kuin tuolla mahtavalla aseen. Se on pistooli, älä vertaa tätä kivääriä. Pitäisikö sitten tarkkuudessa olla periaatteessa ero, jos ampuu semmosen lahjaisen tähän? No. Kuten Teemu. Maailma. Joka puolella on tää lase. Mä oon kivalla siviili, täällä on laseita, menee toiset pois ja toiset pois talo. Mä en puhu sieltä ammukset koskaan. Ne on niillä 200 jokaisella. Ja ammuu kuin aika monta piu, piu. Mitä sitten kun ne kaikilta loppuu, niin meneekö ne menee moodi? Kiipas lähitaista. Kiinnittää pistimä. Tulta vaan niinku työntää silmiinsä peukkuja. Alkaa tekki olla avaruuspuukoilla toisiaan. Tai en mä tiedä miten tekoäly tekee, se on varmaan niinku hold me, please. Missä vitussa oli se yksi klondru?
Korjaan tapaan. Eli niinku isolla kasalla yrittää työntää toisiaan niinku tosta jokeen ja hukuttaa toisiin. Tää musta on aika tehottomia tappaa tossa. Tässä on vähän ruhoita sillan, mutta me täyttiin tappaa ne niinku melkein kaikki. No, mutta kävelee tälle. Ah, mä sain lisää ammuksia. Onneksi outo. Mä vaan niinku default valo juoviin ne ammukset noin muista. Joo. Ei oo mitään niinku laseja. Ei. Tuli hauska tässä Suomen puolustusvoimamodissa opeissa tässä vaiheessa, niin koitin sitten niinku palokirveen. Mä tein niinku tehtävää, jossa piti niinku joku alkoholisoitunut perhe, niin siellä oli niinku 10 jätkää kirveen kanssa, ne jahtas sun, että yli. Arma 3 Suomen puolustusvoimamodin. Palokirve. Arma 3 Suomen puolustusvoimamodin. Ei se saa olemassa. Aivan kakkosen kyllä aika leimi. No, miten ne? Ei ollut tarpeeksi kalusta. Miks mä lensin desktopiin? Eikö siinä ollut omia kanautusta? Siinä ei ollut suksiakaan edes. No ei ne. Eikä saa myy poliisia oli. No ei ne. Ei se joku toi paha. Ei katso noin yhdet punikkikamerit, ne kiertää tuolta toiset puolelta. Se paras on ikinä, kun mä kuljetan haavoittunutta keisottiivisessa kampanjatehtävässä Suomen puolustamissa, niin suksilla niinku hiihtä, niin sit mä törmään kuuseen ja se jättää sukset niinku kappaleeksi. Eli ei. Mä, koska eihän ne, se oli joku muokattu niinku ajoneuvo vaan, et niinku sisään ja kaikkea. Mm. Niin se jäähti kappaleeksi. Kun klimit, jos on muut jahtaa siinä tehtävässä, kun saat sukset. Mm. Löydettekö te mut? Ei. Täällä on aika paljon hyvin. Mä oon melkein siinä, missä Juho kuoli. Tai mihin te kuolitte? Kummalla puolella jokkeen. No siis, sit teidän takana. Mahtava teema. Ampuu, kertuu. Tiu. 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 Haluaa pahoja. Tuu parantaa meidät. Mä tarvitaan pakkaa. Tää on hyvin vaarallinen paikka, kun noit tekoilut on vaan levinnyt. Kaikki oli ihan paneelikin. Oho. Toi, tuli. Räjähdys. Sain mä sieltä niitä. Sain kaksi päälle. Piu, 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 piu. Nyt on niinku kuollut tänne rannallekin, mitä ne sinne, miksi ne on mennyt? Eikö ne ollut alun perin siellä rannalla? Ei tää silti mennä pensaa, kun tässä onkin niin... Chain on mafia skenaari. Ai, se oli hieno. Vielä otetaan vaan laatikosta lisää jotain konekivääreitä ja lanataan niitä mafiosia sinne maan. Mafiosia tulee lisää. No kaikki on tosiaan kasassa tossa sillan vieressä. Nyt oli jotain yli 300 siellä. Kuinka monta näitä kaappoja oli alun perin? Mitä? Kuinka monta näitä kavereita oli alun perin? En mä tiedä, mä vaan näin. Eikö se niitä löysin? Oh! Musta tuntuu, että kyllä nää siniset hävii pikkuhiljaa, jos katsoo tänne kukkulalle, niin täytyy olla kuolla. Ehkä ne itse päätti tänne kukkulalle. Ota me. Me oltiin niitten koko niinku kokeneimmat joukas. Au, mä kuolin. Ja ne kun noin... Kaikki surmattiin niin. Hälisimmä. Jehovan todistajat saivat pidettyä alueen hallussa. Nooo. Uudestaan! Mä ois pitänyt, mä otin osuman, mut mä ajattelin, että mä saan tapettua sen, kun se osuu muuhun uudestaan, mut mä en kierrättänyt sivuun. No, mä vaan...